Moi kaikille! Tässä Salla. Mä kuvasin tää jo aiemmin, varmaan 3 kertaa, ja tää on nyt 4. kerta. Ja joo, nyt on siis random pelejä vuorossa. Ja pelinä on sellainen kuin Mirrors, Edgar Catalyst. Ja toimitaan Vietnimisenä kuriirina, jota sanotaan juoksijoiksi, tai kuriireja. Ja eletään jonain tulevaisuudessa. Ja Veitin, niin sisko, oliks nyt muistaakseni Kate vai mikä se oli, niin ollaan vastettu murhaajaksi. Ja me tuossa tämän pelin alettua, niin karataan vankilasta. Tässä on tosiaan, tänne on tullut joku uusi presidentti tänne valittu, ja se yrittää pitää niin entisaikaista kuria, eli ihmisen oikeuden pois niin kuin asiat asukkailta, ja kyseinen hallitus, niin sillä on joku salaliittoteoria hallituksella tai salaliitto hallituksessa, joka sitten valvoo kaikkia ihmisiä tää kaupungissa. Valvoo niinku kaikkien ihmisten tekemiä tai tekojaan tai tekoja. Ja yrittää estää ihmisten kontaktin tai niinku kommunikoinnin ja viestinnän kautta. Ja meillä on hommana niinku viedä niinku viestintävälineitä muille ihmisille hallitusten virkailijoiden istäessä tai hallituksen viranvallan tai niinku lainvalvojien estäessä meitä. Mitäs muuta tota. Tää on aika lailla vanha peli, joskus tossa 2014-2016 aikainen peli. Ja mä en oo sitä hommannut, jos tää ollut alennuksessa. Tää oli vielä viikon verran 80% alennuksessa, että tälle pelille ei tullut kuin vähän päälle 3 € maksamaan tää peli, koko peli. Joo, mennäänpäs nyt peliin ja toivotaan, että tää nyt pleikkari nauhoittaa tai tallentaa tätä nauhoitusta. No, mahtavaa grafiikaltaan. Ja tää on. Okei, ja tää on tää. Testihommeli. No niin, elikkä. Laitetaan tätä meidän nopeutta. Tässä on hyvin. No niin, nyt tää meni ihan piparelleen tää testi. Aivan piparilleen. Tää ei oikein mun parhaampia aikoja ole. Parhaan aika on niin 45 vai 40, jo 41 on parhain aika. Mua tähän mennessä.
dash time is up on the beat, Faith. Not bad. Glad to see you still got it. Sitten B. Missä tässä? Tänne upattua. Ja otetaan vaikka. Tää on quick run. Nopea kääntö. Kääntyminen. Ja nopea. Otetaan tuosta. Koilla. Tuo, joo. Omegasta on tehtävää, joo, mitä. Ja, mitäs täällä? Tuota ei saada. Joo. Mitä tuota? We just barely repelled a Kruger sec attack on the beat. A lot of data got scattered all over the city, and now it's leaking through the grid. Please tap into any leaks you see, and we'll get that data reassembled. Don't fall off. There she is, in the flesh. In my clothes, even. Thanks for looking after them. How have you been? Well, you know, living, surviving. I missed you. Don't gush. So what do you need help with? It's the outcast in Greylands. They're setting up a comm system to warn about KSEC raids, but they need control chips, which can be found in all comm relay boxes. Control chips? Relay boxes. Okay. By ripping those chips, you mess things up for all comm and help the outcast at the same time. Can you do it? Sure. You know me. Always helping those in need. You can play indifferent, but I know why you got locked up. Yeah, I was stupid. Where can I find these boxes? Not far from here. I'll mark them for you. Okay, on it. And with these chips, they'll have everything they need. All right. I got the first chip. Great. The next relay box should be close. I should warn you, Faith. There are more KSEC patrols lately. And they look like they mean business, too. Not the usual goons. Look sharp, people. Don't you run. I'm taking you to.
attacking. I don't want to do this, but you leave me no choice. Hits it. Katso tuota, että mä olisin saanut tosta pisteitä. Se olisi tuon suorittanut tuon kompon. L2L ja R2. Nyt aikaa, mutta... Mä saanut pistettä siitä. Mä en saanut suoritettua sitä. Warn you, Faith. There are more Kasich patrols lately, and they look like they mean business too, not the usual goons. Ei, väärään suuntaan. Astua. Just pulled another chip. Excellent. This will make a difference, I promise you. By the way, did you talk to Dogen yet? Rumor has it you owe him a lot of script for what you did. Not yet. Well, I'm sure you can work something out. And if not, I'll come with you when you go into exile. We'll own the Grey Lands. Stay where you are! Time to earn our... There's a breacher in our heritage. Affirmative control. Ei mä veilasi. Veilasin. Voi hitsi, mä veilasin taas. Pada! Mä olen täällä. Come on! Noi. Got another one. Great. Just one more and we're good for now. We have a situation. I got you covered. Finally, getting bored. Subduing the runner control. Proceeding with group. Creature spot. Proceeding with pacification. That's an affirmative control. Come on, Anne. I might just break a bone or two. Noin. Ja noin. Ja ai. Anne. Ai. I got the last one. There's a low cast in trouble not far from you. Listen. No! Scan my grid prints again! I did. You were supposed to be on your way to Food Dome Epsilon 3 days ago. Subdue him! Nyt minä pelastamaan tuo. What's happening? Hey, second. I had enough of this crap in prison. Faith, don't get involved. I told you this is happening all the time. It's not your fight. Yes, it is.
Mennä varmaan ihan väärään suuntaan. Ei mennäkään. Ei mennä vihapeikaa suuntaan. Ei mennäkään. Joo. No. Oikeaan suuntaan mennään. No niin, mä veilasin. Mä en kerjenny sinne. En kerjenny. Uusiksi. Uusiks. I had enough of this crap in prison. Faith, don't get involved. Look, I told you this is happening all the time. It's not your fight. Yes, it is. Hey, over here. You have breached a policy. Submit now. See that. Noin. Ja sinä siitä. Noin. You're okay. I took care of them. Thank you. Thank you so much. I saw that, Faith. Told you you couldn't fool me. She just helped that Locast, Noah. Yeah. She takes after her parents. You say that like it's a bad thing. Keep looking for those relay boxes around the city, Faith. It'll really help the outcast. Okay, now we need that first handful of chips delivered. Needed as much. Where? There's a dead drop at the marker on your map. Anna. Joo. Ei oo tuonne. Anna. Anna. I'm there. Where's the dead drop? Slight change of plans. They want to use another dead drop nearby, and there's a bunch of KSEC patrols between you and there. Probably responding to the commotion from before. Stay focused all the way to the drop. If you stop or make too many mistakes, you won't make it. Ei mä veilasin, mä painon väärää nappia. Painon 3, vaikka piti painaa 4. Nääh. Voi ei. Onneksi ei kovin kaukaa. Pyydän muistaakseni. Joo ei. Tätä tuolta tuo aika. Noin ja sitten tuosta noin ja tuota noin, ai. No, tuosta noin. Ai, yes. Noin. Joo.
Ai. Ai. You're almost there. Keep it up. Ai. Noin. There. I hope it's worth all the trouble. More than worth it. You helped a lot of people today, Faith. Talk more soon. I like using the conglomerate's tools against it. The billboards are perfect for that. Hacking a billboard sends a clear message to the employees. It's enough if only one of them opens their eyes because of what we show them. Delivery, pick up nearby. I urge you, do not take this delivery lightly. Destination uploaded. Payment awaiting confirmation. All right, Faith. Seems to me you're more than ready to take on a real assignment. Oh, tuli lähellä tippumista. Oh, ei me kerjetä. Mä oon huomannut kaataa aika tuossa. No joo. Uusiksi pi. Anne, tuonne. Ai, tää voi päästä mitenkään tätä. Taas loppuu aika. Se on heti kun määläsin tuossa. Tossa jo lähtiessä hidastelin. Pärpäpää. Ja kertoo olen uusiksi. Tuonne me ainakin möylätti, ei tästä enää pääse. Tätä ei pääse enää. Möylättiin jo. Mutta joo, lopetellaan tää video tähän ja kommentoikaa, pekuttakaa mitä piditte ja se on Salla ja moi moi!